mehän oltiin aika valaistuneita silloin sen ekan koulutuksen jälkeen, niin kuin ihan suoraan sanottuna, niin oltiin tosi sillain, että me ollaan tällaisessa koulutuksessa ja nyt. Me lähti niin kuin hirveän hyvin koko porukka mukaan. Mä oon nähnyt sen opettajien intona. Että ne menee innossaan tunnille ja ne pyytää jopa mua katsomaan tuntia. Tuu nyt Heikki kattoo, että täällä tehdään tällaista. Se on mun mielestä parasta, kun rehtori pyydetään tunnille, että tuu katsoa, miten mahtavia nämä oppilaat. Tämän pro-pedagogikoulutuksen kautta niin meillä on ollut tämmöinen Peda Big Bang, eli se oli aika suuri, eli me lähdettiin tosi innolla mukaan sen koulutuksen jälkeen ja otettiin heti koko opettajakunta meidän haaviin ja kerrottiin niistä opetuskokemuksista. Tässä systeemissä ainakin mulla niin koko se opeteltava asia on kerralla hahmotettavissa oppilaille. Se ei tulekaan opettajan takaa, vaan oppilas on koko ajan itse kontrollissa siitä, että mitä kaikkea meidän täytyy tehdä. Mun oppilaat saa paljon vapauksia siihen vanhaan perinteiseen opetus- tai oppimistyyliin verrattuna. Eli he saa valita itse työtapoja, suoritustapoja ja sitten miten näyttävät oppimiaan asioita. Siihen oppimiseen tulee semmoinen into. Että tavallaan se oppiminen tuntuu semmoiselta, että se on niiden juttu. Se on oikeasti tosi hienoa, kun oppilaat ymmärtää, että he työskentelee itse varten. Ja sit mulla on aikaa sille, joka ei vielä sitä ymmärtänyt. Kun lähdetään kehittämään uutta, niin siinä on kumminkin aina epävarmuus alueella. Se on tosi tärkeää opettajalle saada se tuki toiselta opettajalta. Päivittäin puhutaan siitä, että millaisia ratkaisuja sä oot tehnyt ja miten sulla toimii toi. Ja aina kun joku innostuu jostain, niin sitten toinen niin kun lähtee siihen mukaan. Sitten, että nyt mä kokeilin tällaista ja nyt se toimi näin ja näin. Kyllä se välittyy tietysti oppilaille, se innostus ja se semmoinen jakaminen. Yksi aika iso juttu on se opettajan motivaatio ja innostuneisuus. Että se, kun tapaa muita kollegoja ja kouluttautuu, niin se on tosi tärkeää. Sitten kun ne tulee innokkaana takaisin ja ovat täynnä sitä intoa, niin sehän vaikuttaa suoraan oppilaisiin ja tarttuu. Oppilaat hyötyy siitä tosi paljon. En mä usko, että mikään työ voi olla semmoinen, että voi olla kehittämättä omaa ammattitaitoa. Maailma muuttuu, sisällöt muuttuu. Maailma menee eteenpäin, nyt on uusi opetussuunnitelma, uusia asioita, niin kyllä kaikissa ammateissa pitää kouluttautua ja pysyä ajan hermoilla. Omaa ammattitaitoa kannattaa kehittää sen takia, että niin kuin oma työ tuntuu mielekkäältä. Että tuntuu siltä, että ihanaa tehdä tätä työtä ja mä inspiroidun noista nuorista. Se on rauhallinen. Aika energeettinen. Kannustava. Sellainen niin kuin jämäkkä. Kiltti. Jolla on huumorintajua ja saa selittää kaikki asiat aika selkeästi. Just kertoa kaikki, että mitä sit, niin kuin esimerkiksi lukiossa pitää osaa siitä aineesta. Sillä on asiantuntemusta tosi paljon, niin kuin omaa tietoa. Sellaisia niin kuin kivoja opetustyylejä. Erilaisia vaihtelee, niin kuin joka tunti on erilainen. Saa tehdä opettamisesta tai sen opettamisen kuuntelusta mielenkiintoista. Hän tukee tosi paljon ja sitten voi jutella sen kanssa just sellaiset, niin kuin, mitä nousee mieleen ja sille vaihtaa näkemyksiä. Se niin kuin löytää jokaisesta oppilaasta ne semmoiset parhaat puolet. Niin kuin antaa oppilaat olla omia itteensä tai sille. Ymmärtää, että meillä on tosi hankalaa välillä. Se välittää aika paljon meistä. Se on se oppilaan kohtaaminen. Se on se, että se kannustavuus, energisyys, positiivisuus ja se, että sä oot aidosti kiinnostunut siitä oppilaasta, etkä vaan siitä, että mitä opiskellaan ja pitää oppia.